Mistä ei enää mitään? Hello. Here is the sauna. Open up. Pussy power, pussy power, pussy power. Eikö ostaa puita? Yes it is! Onks? Ei, täällä ei oo kyllä mitään tuohia. Let's go get 'em. Niinku Jay-Z and Bonnie and Clyde. Eiku, oliks se? Kyllä se oli. Täällä on kyllä vähän kylmä tämmöiselle topille vaan. Ai. Gliiterin siis. Perkele. Siis onks tää kamera likainen? Tottahan toki. Ai. Mistäköhän mä nyt? Otetaan tosta nuo. Tuolta tommosia pikkusia vähäsen. On tärkeä. On vaikeaa. Kattokaa tossa. Ui, kattokaa näitä hämähäkyseittejä. This one. Siis tuolla ulkona oli niin kylmä. Oli pakko laittaa karvalakkeen tämmönen ylipitkä tahki. Siis tuolla on vaan, siis we love the Mäkki style. Siis kun tuolla on vaan niin kylmä tuolla pihalla. Et niinku ei kyllä kykene. Tää näyttää, että mulla ei oo kulmakarva. Mulla on! At least we are out here doing some things. Like you're not doing anything. Like you're not even paying the bills, bitch. You're not even doing nothing. Like nothing. Like that, bitch. And boom. There you have it, bitch. New soap! En mä oikeesti nuolla se soppua. Tuoksu hyvä. Mut anyway, no. Let's check my bill. Oh yeah! Yeah, girl! We're rocking it. Rocking. Power pussy. You're doing a good job. And then aina vähän kylmini. Anyways, then we're gonna do this one. Nyt on kaikki kunnossa, mutta mä oon siis aivan märkä. Ette nää. Anyways, we got them both open. Ja vedet saatiin kulkemaan tuolla. Oho, se onkin aika täynnä. Okei. Mä oon ihan pölyyntynyt. Anyways, we are going to sauna in this darkness. But it's alright. Let's go. Okei, nyt on saunattu ja siis kävin pesulla yksin. En mä saunannut oikein, mä vaan kävin pesulla. Syöty, rasvattu, otettu vitamiinit ja lääkkeet ja juotu vettä ja siivottu ja siis mä oon yrittänyt säätää täällä yläkerrassa eli mun huoneessa ihan sikana, kun niinku ei mitään järkeä. No mut hei. Ai kauheako.
Nyt tuntuu hyvältä. Aina vaan, kun mulla on astma ja täällä on jotenkin... Mä en tiedä, tuleeko se noista koirista vai missä se tulee, mutta mä oon niinku... Tulee hengenahdistusta, eli niinku ei saa kunnolla happea. Että niin. Mulla kyllä ajatus katkes. Hetkellinen universumin uloskäynti. Kävin siinä on mennyt 2 minuuttia. Anyways, nyt mä menen nukkuu. Anyways, nyt mä menen nukkuu. Toivottavasti mä en tuu kipeäksi. Huomenna on puunkaato. Toivon, että mun iho ei mene pahemmaksi. Niin ne vaan minuutit menee elämässä ja mä vaan vanhenen. Tai mä en vanhene, vaan mä vaan oon. Ja. Hei, nähdään huomenna aamulla. Hyvää yötä. Hyvää huomenta kaikille. Meni kyllä yllättävän ajoissa nukkuu. Kello on siis nyt 9:58 tai tommoista. Meni joskus 10 viimeistään nukkumaan, että joo. Mut mä oon herännyt liian aikaisin ja silmät on ihan turvonneet. Tai ei ihan, mutta aika turvonneet. En kyllä... Mä herään siihen, kun tuolla on joku sukujuhlat. Pitäisikö mun varmaan syödä aamupalaa ja tämmöstä. Let's go! Siellä on se puunkaato alkanut. Ja nyt näitä alakertaa näitä astioita. Mä sanoin Mimulle, että häipyy tosta, kun mä aamuisin yhtään siedä mitään ihmismeteliä. Mä oon niinku ihan, että hei sori, toi pesukone on vähän niinku kova. Toivottavasti koet, mutta niinku mä en yhtään siedä mitään niinku semmoista ihmismeteliä aamulla. Siis esimerkiksi vaikka niinku, että ei semmoinen hiljainen meteli haittaa, mutta niinku se, että sä vaikka laitat astioita aamulla. Tai se, että niinku sä katot TVtä aamulla tai ihan sama juttuja, että ei pysty, ei. Mun menee niinku koko päivä pilalle. Vaalea glögg. Ja sinne oli jo tullut kauppaa glöggiä myyntiin ja mä olin, että no, kerran kun on ostaja, niin minähän sitten voisin haluta. Onpa hyvä. On se hyvää kylmänä. Lämpöisenä tää vähän semmonen. Kylmänä taas on. Yeah!
stop the pod. Täällä on niin kylmä täällä sisällä, niin piti laittaa tämmönen viltti viitakseen. Ettei tuu kylmä. Täällä on aina tää mökkivarustus päällä. Mä käskin Mimun lähteä. Siis ihan huono veitsi kyllä valinnut. Mä käskin Mimun lähteä pois täältä leikkaamasta, kun tästä kuuluu niin kova ääni, siis toi pussinkin siis ei yhtään kykene mihinkään tommosia ääniä. Niinku ei käy kuuloakaan. Mä inhoan sitä niinku. Siis mähän siis on selittänyt tästä, mutta kun mä inhoan sitä niinku oikeasti tosi paljon. Niinku et mä siis niinku saatan vaan tulla todella vihaisena ja jostain niinku, et nyt loppuu, et niinku mä yhtään jaksa. Ja tälleen, niin ei. Sitten niinku yleensä se on vaan silleen, että no kyllä täällä muutkin saa aamulla niinku liikkua ja puhua ja tälleen. Minä en kykene semmoseen. Minä en niinku, ei. Minulle ei käy. Mä oon niinku ihan niinku suoraan sanotusti. Siis onpa iso peruna. Kattokaa. Niinku, mä en vaan niinku jaksa. Ei vaan kykene. Mä oon täällä yläkerrassa piilossa sukulaintia. Tai mitä sukulainta ylipäätään ei. Päätää tätä koko hommelia. Ja niin. On se kyllä rankkaa tää tämmönen sosiaalisoituminen. Jos mä laittaisin radion päälle. Täällä on tommonen radio. This is the radio. Katsotaan onks tää kiimissä. Okay. Power. Hade någon aning om senaste årtiondena. Den lilla världen har på sätt och vis... Yksi sellainen viime aikoina kovassa nousussa on elektroniikkateollisuuden rakentaminen, kilpailussa puolijohdeteollisuutta ja muuta. Vaarområdenas middag. Takana. Kuka siis esitti nämä hittikappaleet? Ei kyllä nyt oikein tuu kiimolta kysymyksiä. Kello on nyt 12:30 ja mä oon tehnyt ruokaa ja käyn aamupalalla ja kattonut TVtä ja käynyt pissalla ja vaikka ja mitä tehnyt, perannut sängyssä. Mulla on täällä niinku 4 peittoa. On tää valkoinen, sitten tää. Niin, uskon, että se ärsyttää, koska ja nyt toi alin. Täällä on niin kylmä, kun mulla on toi ikkuna auki, mutta täällä ei saa happea. Täällä ei oo venttiiliä. Esimerkkinä vaikka joku skeittaus, mihin taas maatu. Kello on 4:30 ja tuolla tuulee ihan hirveesti. Siellä on Queenie, siellä on Queenie, siellä on Queenie, siellä on Queenie. Ja täällä on... Siis että tää siis höyryy hengitys ihan huolella. Mä haluaisin, että... En mä tiedä. Niin. Täällä on kylmä. Siis mä en ymmärrä, miten toi Queenie pystyy tulla. Siis haluatko Queenie tulla sit? Mä niinku ei... Mikä tää on? Ei, lämmittämään saunaa. And this is the fit of today. Okay, we have the Adidas. Then we have the no, en tiedä.
this shirt. Like, let's see my baby. Oh, she is full. Oh, she is full. Oho, toi kyllä niinku kiehuja. Ei helvetti. Mua pelottaa avaa tää. Pitää laittaa äkkiä jotain kylmää sitten. Ei helvetti. No niin. Rauhoittukoot. Ei helvetti. Ui! Kattokaa kui kylmää tää vesi on kun tää laittaa tänne. Siis tää vesi on kyllä oikeesti ihan sikakylmää. Tää on kyllä kivaa. Ui! Tää on näin kylmä täällä pukuhuoneesta. En mä tiedä. Tää tosta. Tommonen. Let's check it. Ei kun ei mun pitänyt tommosta ottaa, kun mun piti ottaa näitä isompia puita. Otetaan vaikka tuo. Tää voi olla joku sidepaperi. Noniin. Yes. Tää on kyllä erittäin vaikea tätä kameran kanssa. Ai hän on ladottu taiteen. No eipä laita. Antaapi olla. Ei tää kiehuminen kyllä lopu niinku. Oi. Ai tuo palaa vielä. Ihan turha. Anyways. Kattokaa kun toi menee tonne. Oi. On se höyry kyllä kiinnostavaa se. Pitäisikö musta tulee joku höyrytutkija? Ja mä pieräsen. Tänään yöllä pitäisi tulla lunta, mutta en mä usko, että täällä niin kylmää. Täällä onkin tämmönen tuuli. Nyt mä oon käynyt saunassa ja pesulla ja pessu saunan lattiaa tai huuhdellut ja mulla on roskasilmässä. Nyt mun pitäis rasvaa. This is the siis mun lähtee näitä ripsiä tästä ihan sikan. This is the hardest part. Onks mulla karvan lähtökausi? Oh! Ei, en tiedä. Mä oon pysynyt. Nyt kyllä kastuu nää lakan, kun mulla on tukka niin märkä. Kun mä en ei ollut tarkoitus pestä tukkaa, mutta se vähän kastui. Ja mä pitäis käydä kakana tai saada toi vatsa tyhjennettyä, kun mua turvottaa niin paljon. Tänään on sunnuntai ja me nyt lähdettiin mökiltä ja avaamaan lettiä ja mä en jaksanut tänään yhtään mitään kuvailla mitään eikä. Anyways. Mä en tiedä saa mä tätä auki kun olen mahtunut, kun menee solmuun.
Sani tekee mulle lettiä. Hello world, such a beautiful world. Me ollaan nyt oltu kotona tässä. Me tultiin joskus 6 aikaa ja me ollaan nyt ollut tässä. Kello on nyt siis mulla on mun iPhone 4 se on vähän rikki. Anyways, niin tultiin kotiin joskus 6 aikaa, nyt kello on joku 10 ja ne nukkuu ja kiitos kun katsoit videon. Muista laikkaa ja subscribea ja me nähdään ensi videossa. Mua.